Eiköhän se alkaisi olla jo aika. Hei kaikille! Oikein paljon tervetuloa tänne Malja-avioliittolaille tapahtumaan. Minun nimeni on Helmi-Maria Jokinen. Olen tämän vuoden Miss Gay Finland ja tänään huolehdin siitä, että kaikki ihmiset osaavat oikeaan aikaan tulla tänne lavalle hoitamaan oman osuutensa. Wow, ihana nähdä. Olenko mä ainoa ihminen, jolla on tosi epätodellinen olo tällä hetkellä? Mä just mietin sitä, että mä täytin eilen 27 ja mä aloin miettiä sitä, että ihan vielä 10 vuotta sitten, kun mä täytin 17, niin ei ollut mitään paikkaa, minne alle 18-vuotiaat lesbot, homot, transihmiset olisi voinut mennä toisiaan tapaamaan. Ja mä oon jotenkin joka päivä hirveän ihmeissäni siitä ja siis iloinen siitä, että tämän 10 vuoden aikana asiat on mennyt näin paljon eteenpäin. Tämä jotenkin tuntuu ihan uskomattomalta ja moni muu täällä on odottanut tätä asiaa paljon kauemmin kuin minä. Muutama ilmoitusasia ennen kuin alan itkeä tässä. Täällä löytyy induktiosilmukka. Se menee ilmeisesti tuolla lattiassa menee tuommoinen musta. Siellä näytetään, joo. Eli se löytyy sitten tältä alueelta. Ja sitten myös viittomakielinen tulkkaus on tässä vierelläni. Eli tässä oli sille varattuja paikkoja, jos on sille tarvetta. Vielä semmoinen asia, että tämä lähetys tai tämä tilaisuus striimataan verkkoon, jos se striimaus saadaan käyntiin, mutta tällainenkin asia on siis käynnissä. Hei, pidemmittä puheitta. Ensimmäisenä meille esiintyy Suomen ainoa lesbokuoro, Kaupungin naiset, jotka ovat julkaisseet tänään myös ensimmäisen musiikkivideonsa Mä haluun naimisiin. Eli olkaa hyvä, Kaupungin naiset. Sen nimi on itse asiassa Mä haluun häät. Se Mä haluun naimisiin on vissiin Maija Vilkkumaan. Mutta sekin on hyvä biisi. Mutta Kaupungin naiset laulaa siis suomalaista nykyrunoutta. Ja tästä se lähtee. Jos kerran Merja Sormunen tökkii, se velipoika sanoi ja antoi iltapuun vetoketjun kiinni. Lihat laskostuivat, lavaluiden väliin etumus uhkui. Polkka vain säkkärä, veli vastasi ja kaivoi tukan valean tukan kassista. Arvoisa yleisö, vaatimaton, mutta suurellinen, haltioitunut, mutta selväjärkinen. Miss Mercedes. Nainen peruskysymysten äärellä. Olemme tänään peruskysymysten äärellä. Ja me lauletaan pari peruskysymysten äärellä olevaa biisiä. Tämä on Tommi Tabermania. Sääresi sisäpinta.
kihisen sinussa, minä murisen ja nuolen. Minä huudan ja vaadin, minä en anna rauhaa. Minä olen aistit, minä olen verkkokaulot, ritset, kielen päät, niityt joet. Minä olen veto ja veri, minä hiivin sinussa, enkä jätä sinua rauhaan. Sinun on luotava minut kiihkoon, polvillasi ehdoitta. Ja me ollaan ihan vasta tehty musiikkivideo. Anja Erämajan runo Mä haluun häät. Runo muuten löytyy hänen viime vuonna julkaistusta runokirjasta. Ehkä liioittelen vähän. Se palkittiin Tanssivalla karhulla viime vuonna. Mutta me ei kyllä liioitella yhtään tässä. Ja tällä hetkellä, kun lesbokuoro laulaa Mä haluun häät, se on iloa ja se on yhteiskunnallista. Toivotaan, että se on vuosien päästä sitten jo henkilökohtaista. Mä haluun häät, mä haluun naimisiin, mä haluun hääpuun, kutsun suhun työkaverit, mä haluun irtoripset, sellaiset luonnolliset, haluun olla uskottava ja uskollinen. Mä haluun sanoa tahdon, haluun satsata, on aina luullut, ettei ihmiset on tosissaan, että ne leikkii vaan, et mennä ei vais naimisiin. Mä haluun häät, mä haluun naimisiin, mä haluun hääpuun, kutsun suhun työkaverit, mä haluun irtoripset, sellaiset luonnolliset, haluun olla uskottava ja uskollinen. Mutta nyt alkoi Raamattukin resonoida, päässä soida, pappien puheet heisevät, ei sanahelinää, ja alamäen puolistot liittäminen. Ihana nähdä, kun noista jännittää, ollaan kumpikin hiukan kömpelöjä. Ollaan isojen asioiden äärellä, mut sit se helpottaa, kun ihmiset heittää visiään. Mä haluun häät, mä haluun naimisiin, mä haluun kunnollisen hääpuun, arvokkautta, romanttisen ja oikeen hunnun. Ei mitään hallaharsoa. Erittäin ihanaa ilonpäivää. Nyt me saadaan oikein huntu, me ei tarvi enää tyytyä hallaharsoon. Meillä on oikeet häät. Yes. Kiitoksia oikein paljon kaupungin naiset. Seuraavana meitä tulisi tervehtimään Kansallisteatterin pääjohtaja Mika Myllyaho. Mika, ole hyvä. Joo, kiitos, että sain tulla tänne. Omasta puolesta ehkä tärkein asia on, että onneksi olkoon meille kaikille, onneksi olkoon koko Suomelle. Mä oon nimennyt Aikalaitan Kansallisteatterin tehtävän taistella sivistyksen puolesta tyhmyyttä vastaan.
Ja siitä me ollaan yritetty pitää kiinni, ja se oikeastaan mun aika niin vankka jotenkin maailmankuva, että se on meidän tehtävä, ja mun mielestä tämä on nyt niin kuin yksi askel sivistykseen, tämä mitä tänään tapahtui, se on osa sivistystä. Ja se on mulle kauhean tärkeää, että mä asun maassa, jossa on tämmöinen laki ja tämmöinen mahdollisuus. Että siitä on, jos olkoon meille kaikille. Yhtenä ehkä sellaisena, ehkä kulttuuripoliittista, mutta sanon kuitenkin, aika usein meiltä vaaditaan tänä päivänä tämmöisiä asioita kuin yhteiskunnallisesti vaikuttava. Miten kansallisteatteri on yhteiskunnallisesti vaikuttava? Ja me sitten ollaan kulttuuriministeriössä kertomassa, miksi me ollaan miten me vaikutetaan yhteiskunnassa. Ja ne on tulevaisuuden mittareita, mitkä on musta tosi hyviä. Että se on hyvä, että kulttuurilaitoksella ruvetaan vaatimaan sitä, että miten te vaikutatte tässä yhteiskunnassa. Ja sitten tietysti hankalitaan se, että miten sitä mitataan, mutta mä sanon suoraan, että me ollaan täällä tänään ja te olette täällä juhlimassa tätä asiaa, on yksi äärimmäinen osa tällaista yhteiskunnasta vaikuttamista. Kiitos siitä. Kiitos näistä kauniista sanoista, Mika Luja. Seuraavaksi haluaisin kutsua lavalle valtakunnallisen SETAn pääsihteeri Kerttu Tarjamo. Kiitos. Kiitos kaupunginaiset ja kiitos Mika Myllyähän siitä, että me ollaan saatu tulla tänne Lava-klubille tänään. Tervetuloa tänne kanssamme juhlimaan tasa-arvoisen avioliittolain voimaantuloa. Enää me ei odoteta, että se tulee voimaan tänään, se on voimassa. Ensimmäiset parit on vihitty avioliittoon ja aika monen rekisteröity parisuhde on tänään muuttunut avioliitoksi. Ja me iloitsemme tästä valtavasti kaikkien näiden parien kanssa ja toivotamme heille lämpimästi onnea. Nyt on yli pari vuotta siitä, kun Tahdon kansalaisaloite vei lakialoitteen eduskuntaan ja se hyväksyttiin. Loistava kansalaisaloite ja sen aikaansaama laaja tuki. Se oli kansanliike, johon yhtyi yhteisöjä, suomalaisia eri elämänaloilta. Niin se toi sen lopputuloksen, että meillä on nyt, me voidaan juhlia tätä päivää, meillä on tasa-arvoinen avioliittolaki. Ja se Tahdon ansaitsee kyllä mahtavat aplodit. Mutta tämä tie avioliittolain muutokseen on ollut paljon pidempi. Ja laki on yritetty muuttaa eri tavoin aikaisemmin. Muistan itse, että joskus 2010-2009 alkoi olla sellaiset fiilikset Suomessa, että se laki ehkä voisi muuttua. Mutta sitten tuli eduskuntavaaleja ja muuta sellaista, mitkä sysäsi asian syrjään. Mutta me ei oltaisi tässä ilman että joskus 60-70-luvulla olisi ollut ihmisiä, jotka silloin oli rikollisia, jotka leimattiin rikollisiksi, sairaiksi. Niin ilman niitä ihmisiä ja nuoria, jotka uskalsivat alkaa unelmoida siitä, että asiat voisivat olla toisin. Ja mä olen tosi iloinen, että me saadaan täällä meidän mukana tänään on näitä ihmisiä. Mitä tämä avioliittolain muutos merkitsee? Tätä on meiltä SETassa nyt viime päivät aika ahkeraan eri mediat kysyneet. Joku voi sanoa, että muutos rekisteröidystä parisuhteesta avioliittoon ei ole kauhean iso asia. Mutta se on mielestäni väärin. Tämä on iso asia siksi, että meillä on ollut rekisteröity parisuhde, joka on antanut vähän oikeuksia. Mutta se on selkeästi vielä jakanut parisuhteet kategoriaan A ja kategoriaan B. Avioliittolain myötä parisuhteet tulevat samanarvoisiksi. Samaa sukupuolta olevat parit pääsevät osallisiksi samoista oikeuksista. Paitsi, että ihmiset saavat nämä samat oikeudet, niin he pääsevät myös osalliseksi jostain sellaisesta tärkeästä kulttuurisesta instituutiosta
kulttuuritraditiosta, josta he ovat olleet suljettuna ulkopuolelle pitkään. Aika moni meistä on kasvanut kuitenkin siihen, että ikään kuin odotetaan sitä, että koska menee naimisiin. Ja moni ihminen ei ole voinut tästä unelmoida, koska se ei käytännössä ole ollut mahdollista. Se, miksi avioliittolain voimaantulo juuri nyt on erityisen tärkeää, on siksi, että ihmisoikeudet on monilla sekä Suomessa että maailmassa yleisesti kyseenalaistettuina. Ja tämä avioliittolain voimaantulo on meille sellainen suuri tärkeä voimanlähde siihen, että me jaksetaan tehdä töitä eteenpäin. Ja se valaa uskoa siihen, että maailma voi muuttua paremmaksi silloinkin, kun tuntuu siltä, että nyt mikään ei etene ja tulee takapakkia. Meillä on Suomessa vielä paljon asioita, joiden eteen me aiotaan tehdä töitä. Me halutaan muuttaa translaki sellaiseksi, että ihmisiltä ei vaadita lisääntymiskyvyttömyyttä, ja että ihmiset saavat heidän itsemääräämisoikeuttaan kunnioitetaan. Me halutaan saada äitiyslaki, jotta sateenkaariperheissä olevat lapset saavat oikeuden molempiin vanhempiinsa heti syntymästä. Me halutaan, että Suomessa ei tehdä lääketieteellisesti tarpeettomia toimenpiteitä intersukupuolisille vauvoille. Me halutaan, että yhteiskunta muuttuu sellaiseksi, että ihmiset eivät joudu elämään syrjinnän pelossa ja rajoita itseään sen takia. Mutta tänään on aika kiittää kaikkia niitä, jotka ovat kanssamme tehneet töitä sen eteen, että tasa-arvoinen avioliitto astuu voimaan. Kiitos kaikille, jotka ovat vuosien aikana tehneet tätä työtä. Kiitos tahdon porukoille, kiitos ystäville, perheenjäsenille, poliitikoille, kaikille, jotka ovat olleet tässä mukana. Ja tänä iltana kiitos Suomi 100 sateenkaaren väreissä -hankkeen tekijöille, erityisesti Katriina Rosavaaralle ja Rita Pakvalenille siitä, että olette järjestänyt tämän illan meille. Huomenna me jatketaan väsymättä töitä sen eteen, että maailma muuttuu vieläkin paremmaksi, mutta tänä iltana me juhlitaan. Oikein hyvää juhlailtaa kaikille. Kiitos kaikille. Ensimmäiset kylläneet ja vuorotettu onneksi laitua veden kestävää ripsaria. Seuraavaksi edetä tässä itse asiassa mainittiinkin hetki sitten, mutta haluaisin kutsua lavalle Suomi 100 sateenkaaren väreissä -hankkeen hankejohtaja Rita Pakvalenin sekä taiteellisen johtajan Katriina Rosavaara. No hej, jag tar det på svenska så att det kommer någonting på svenska här. Det var ett otroligt fint tal som vi hörde just av Kerttu. Jag kommer inte att upprepa det hon säger. Idag är historiskt på många sätt, så som vi redan har hört. Det är en lång kamp som äntligen har burit frukt. Och det är ju jättebra egentligen att det just i år blev sanning att vi har en jämlik äktenskapslag just i år när vi firar 100 år. Jag tycker att det är en bra signal för framtiden. Vi går mot en bättre tid och jag hoppas att vi går mot en mer jämlikare historieskrivning. I år inom vårt projekt Finland 100 i Regnbågsberga vill vi lyfta fram HBTQ-historien, få kulturinstitutioner, arkiv, alla som på ett eller annat sätt bär på kulturarvet, att lägga till ett queert spår, ett HBTQ-spår. Och jag tycker att den här kampen som så många av er här idag har fört kommer att vara en av de viktigaste i den här historieskrivningen. Men jag hoppas också att ni alla deltar i historieskrivningen. Alla er historia, allas er historia är värd. Arkivfynd är värd att finnas på museer. Så ta tag i chansen och se till att er historia berättas stort.
sitä jo ole. Tuolta tiskiltä löytyy skumppaa ja myös alkoholiton vaihtoehto, koska seuraavaksi kohotamme tämän tilaisuuden nimen mukaisesti maljan. Tässä jo joku ehtikin sanoa, että tämä tuntuu jotenkin epätodelliselta ja kuulun tähän joukkoon, jolla on hyvin epätodellinen olo siitä, että nyt tämä oikeasti tapahtuu. Et nyt meillä on saatu yksi steppi eteenpäin yhdenvertaisuudessa ja jollain tapaa tämä on niin kuin hyvin konkreettista. Tämä vaikuttaa ihmisten arkielämään suoraan ja se ehkä just tekee tästä ihmeellistä. Sitten huomenna tämä on jo arkea ja ylihuomenna voidaan muistella sitä outoa aikaa, kun kaikki ei vielä voinut mennä naimisiin. Mutta nyt jos kaikilla on malja käpälässä, jotka sitä haluavat nyt kohottaa, niin haluaisin pitää pienen maljapuheen. Mä haluaisin tänään nostaa maljan kaikille heille, jotka uskalsi haaveilla ja unelmoida ja toivoa myös niinä aikoina, kun meitä pidettiin rikollisina tai sairaina tai vaikka milloin mitäkin. Mä haluaisin kohottaa tämän maljan myös niille, joita pelotti ja jotka oli yksin ja joiden ääntämme ei ikinä kuulla. Mutta me tiedetään, että he olivat siellä. Sitten mä haluaisin kohottaa tämän maljan kaikille niille, jotka ei ole millään tavalla osallistuneet tähän tasa-arvoisen avioliittolain niin kuin miltään osin, koska aina ei vaan pysty eikä jaksa. Ja se on ihan ok, että ei tunnu siltä, että haluaisi mennä niin kuin kaduille väittelemään siitä, että saako olla olemassa ja saako haluta itselleen perheen ja saako haluta rakastaa sitä ihmistä, jota rakastaa. Ja sen jälkeen mä haluaisin vielä kohottaa maljan kaikille meille, jotka ollaan nyt täällä ja jotka saadaan todistaa tämä aika ihmeellinen päivä ja ihmeellinen hetki, kun maailma muuttui. Ja mä kohotan maljan kaikille niille, jotka on tehneet tästä totta. Kaikki te ja he, joista kaikki ei ole päässeet tänään tänne, ja he, jotka ei ehtineet nähdä tätä päivää, joita on varmasti satoja, tuhansia ja vaikka miten paljon ihmisiä, jotka on tehneet erilaisia asioita, osallistuneet järjestötyössä tai kertoneet oman tarinansa lehdelle tai tehneet ihan kaikkea, niin tämä malja on myös kaikille heille. Ja tämä malja on kaikille meille, jotka ollaan tosi ylpeitä siitä, että me otettiin tämä steppi ja tämä todella tapahtui. Ja nyt mä luulen, että me saadaan ehkä nähdä semmoinen video ehkä. Aika ihana video, mutta mä annan meidän ihanan juontajan kertoa. Kiitos ihana Katriina. Joo, seuraavaksi näemme tässä videon ohjelmasta Siskon Peti. Ja enpä sanokaan tästä yhtään sen enempää, katsotaanpa klippi. Sillä kaikkein suurin voima on rakkaus. Me olemme täällä tänään juhlistamassa Jennin ja Auran rakkautta. Mitä? Kenen? Auran? Sanot mä väärin. Ei, kuinka se on naisen nimi? Tervetuloa Vulva-ohjelman pariin. Tässä ohjelmassa keskustellaan rohkeasti ja avoimesti seksistä. Nainen! Vakio! Onks mä flankisi naisena tässä? Taru ja Rauli, te olette olleet yhdessä 4 vuotta. Miten te tapasitte? No
meidän yhteinen ystävä esitteli meidät sellaisessa Dyke-bileissä. Missä? Dyke-bileissä. Se on semmonen lesbojen... Joo. Mitä ihmisen piti sanoa? Äänti. Ja siis miten me harrastetaan seksiä? Ja varmaan aika samalla tapaa kuin kaikki muut kenttämme. Me suhdellaan ja hellitään ja hyväillään ja... No eikö tää nyt oo syntiä tai jotain? Sillä kaikkein Seuraavana sitten lisää tervehdyksiä. Haluaisin kutsua lavalle entisen kansanedustajan Outi Ojala. Olkaa hyvä. Täällä on rappuset, jos Joo. Hyvää iltaa minunkin puolestani ja pari päivää tässä on ollut kovat odotukset, että tämäkin päivä koittaisi. Ja tietysti olen käynyt läpi tässä vähän 25 vuoden takaisia asioita oikeastaan. Ja silloin 1993, kun teimme tämän ensimmäisen aloitteen parisuhteen rekisteröinnistä, niin täytyy siitä kiittää Hentilän Jormaa. Jorma oli se, joka minun yhteyttä ja sitten lähdimme liikkeelle. Sain vain 11 allekirjoitusta siihen, mutta siinä oli adoptio mukana ja se ilmeisesti karsi osan joukosta. No, seuraava aloite tehtiin 1996 ja silloin olikin jo 58 allekirjoittajaa. Ja taitaa olla aika harvinainen aloite, koska siinä oli myös pääministeri mukana, Paavo Lipponen, ja iso joukko muita ministereitä. Ja sehän johti sitten hallituksen esitykseen vuonna 2000. Ja 2003 maaliskuun 1. päivä sitten rekisteröitiin ensimmäiset parisuhteet. Ja täytyy sanoa, että ne keskustelut silloin 90-luvulla, niin kuin valitettavasti kyllä vielä myöhemminkin, on ollut kyllä aika hurjaa. Ja Antikristus minustakin tehtiin jossain vaiheessa ja monista muista. Mutta se tuki, mikä tuli tavallisilta ihmisiltä, monien homojen ja lesbojen vanhemmilta, isoäideiltä, se oli niin valtava se tuki myöskin, että se auttoi siinä työssä todella kovasti. Mutta se oli vain yksi välietappi ja onneksi ollaan päästy näin paljon eteenpäin. Sanoin sitten vielä yhden asian, että toimin myös Euroopan parlamentissa ja olin mukana perustamassa sinne tällaista Equal Rights for Gays and Lesbians intergruppia ja olin sen ensimmäinen puheenjohtaja. Ja kun nyt tässä mietin menneitä, niin Erkki Liikanen, joka silloin vastasi EUn henkilöstöstä, niin oli meidän intergrupin kokouksessa ja lupaili silloin paljon parannuksia myös henkilökunnan asemaan koskien juuri avioliittoa ja tasavertaisia oikeuksia. Eli monella saralla minulla on ollut ilo tehdä työtä ja iloitsen tästä päivästä ennen kaikkea eniten. Kiitos teille.
saapuu Tahdon 2013 kampanjan ohjausryhmän jäsen Helge Heikkinen. Ole hyvä. Kiitos paljon. Piti oikein kirjoittaa vähän tällainen paperille ylös asioita, koska pidän se niin paljon, että itkettää niin hirveästi, kun pääsee tänne lavalle 4 vuoden uurastuksen jälkeen oikeasti todistamaan tätä päivää. Mä oon tosi onnellinen ja hämmentynyt ja sanotaanko todella helpottunut myös just tänään. Niin kuin mä voin Outille sitten sanoa, että olemme täällä sinun kanssasi antikristuksia sitten kaikki. Mutta joo, tänään on todellakin historiallinen päivä. Tämä Tahdon kampanjan ja kansalaisaloitteen työ alkoi 2012. Itse tulin 2013 mukaan. Ja se oli aika kaistapäinen pieni ryhmä, joka lähti tällaista kampanjaa tekemään. Me varmaan ei kukaan meistä oikeasti ymmärretty, että mitä tästä kaikesta vielä tulee. Ja tästä ehkä joku vuoden kestää tällainen pieni jotain nimiä kerätään, niin siitä tuleekin tällainen 4 vuoden uurastus, että siitä varmaan tämä helpotus. Eli tasa-arvon päivänä 19.3.2013 me aloitettiin nimenkeräys ja heti ensimmäisenä päivänä saatiin heti yli se 50 000 se haamuraja, eli silloin jo suuri ilo, eli se oli suuri ilopäivä. Siis kansanliikkeeksi. Kaikkien jäätelö- ja pusukampanjoiden ja tatuointeja ja siis elokuvia ja stand-upia ja konserttia, kaikkea mitä tässä oli. Tästä tuli kansanliike ja niin kuin mä oon kirjoittanut tähän mun lappuun myös 166 851 allekirjoitusta sai Tahdon 2013 kansalaisaloite. Ja vielä lisääkin kiitoksia. Me luovutettiin 2014 tämä aloite eduskuntaan ja tästähän alkoi tämä ehkä vähän enemmän tai vähemmän kansa on saanut seurata sitä, niitä kaikkia monimutkaisuuksia ja kommervenkkejä, mitä siellä Arkadianmäellä sitten tapahtuikaan. Se on ollut, jos sanotaan näin, niin erittäin mielenkiintoista ja niin kun ohjausryhmän puolesta ollaan tosi kiitollisia kaikista niistä ihmisistä, jotka on auttanut täällä, kaikki organisaatiot ja ihmiset ja siellä kans poliitikot, jotka auttoi meitä siellä koukeroissa ja kaikissa valmisteluissa ja muista. Tuli vasta-aloitetta, tuli käsittelyä isossa salissa ja onneksi sitten 2016 niin saatiin tällainen päätös. Eli tänään me juhlitaan. Ja mä voin kertoa tästä niin kuin ehkä nimenomaan mehän ei olla, me ollaan pieni ohjausryhmä, me ei olla todellakaan kaikki, me ollaan kaikki tehty tää yhdessä. Kaikki ne, jotka on vuosikymmeniä taistellut ihmisten ihmisoikeuksista ja seksuaalivähemmistöjen oikeuksien puolesta, te olette kaikki tehnyt tätä työtä ja nimenomaan yksi pala kerrallaan koonnut tätä palopeliä, joka vielä jatkuu tämän jälkeen. Mehän ollaan kaikkien eri skenaarioiden varaan aina laskettu ja tehty suunnitelmia, jonka takia meillä on vielä pikkasen rahaa meidän kampanjatilillä jäljellä, koska ihan viime tinkaan piti vielä säästää, jos vielä joku vastaisku sieltä tulee, että meillä on mahdollisuus laittaa näin, vielä viimeinen sitten silaus siihen. Koska sitä on vielä jonkin verran jäljellä, niin me tullaan lahjoittamaan tämä meidän pieni rahasumma eteenpäin Trans ry:lle ja Setalle, jotta te voitte jatkaa tätä erinomaista työtä muun muassa translain suhteen. Itse olen pyörittänyt kassa-arkkua, istunut sen päällä ja niin tulen rahoittamaan sitä ja heti tänään mennä kotiin ja lahjoittamaan rahat tilille, joten niitä on tulossa. Mutta joo, tänään oikeastaan kaikki tärkeät asiat on jo sanottu. Me ollaan tänään nyt täällä vaan onnittelemassa tänään naimisiin meneviä ja huomenna ja ylihuomenna ja 100 vuoden päästä. Miettikää tätä, se on aivan mahtavaa ja niin hienoa, että me saadaan viettää tällä tavalla 100-vuotiaasta Suomea. Eli tänään Suomesta tuli taas vähän parempi paikka niin monille ihmisille elää. Ja siitä kuuluu kiitos teille kaikille. Me tehtiin tämä asia yhdessä. Suvaitsevuus ja rakkaus voittaa. Kiitos. Ei ole
Se oli. Joo. Seuraavaksi Setan entinen varapuheenjohtaja Elina Laavi, ole hyvä. No niin, mä hukkasin mun puheen. Toivottavasti ei haittaa. Mua pyydettiin muistelemaan niitä vuosia, kun ei oikein päästy eteenpäin, mikä on tietysti aina kunniakas tehtävä. Mä tosiaan aloitin 2010 Setan varapuheenjohtajana. Edellisenä vuotena oli saatu sisäinen adoptio-oikeus plakkariin ja sitten silloin tammikuussa 2010 me sillä mahtipontisesti hallituksessa päätettiin, että eduskuntavaalitavoite 2011 vuodelle olisi yleinen tasa-arvo, tämmöinen yleinen avioliittolaki, joka sitten oli siis tasa-arvoinen avioliittolaki. Ja siitä 2010 vuodesta, joka piti siis suunnitelmien mukaan olla eduskuntavaalivaikuttamista, niin siitähän tuli aika hurja vuosi, muistatte. Ja nämä nyt ehkä korkeintaan muistoiksi sen takia, että muistetaan mitä ei enää koskaan haluta. Silloin kesällä oli Pride-iskut, oli Helsingissä ja Oulussa. Hesetan toimistoa tärveltiin. Ja sitten tietysti kaiken kaikkiaan sen vuoden aikana oli tosi railakas kansalaiskeskustelu. Ja ennen kaikkea se syksyn homoilta, ehkä muistatte. Se varsinkin räjäytti pankin kyllä sen suhteen, että mitä mediassa tapahtui ja mistä keskusteltiin. Jengiä virtasi kirkosta ulos, mutta sitten samaan aikaan kyllä myös Setaan jäseneksi. Et siinä oli semmoista dynamiikkaa tietyllä tapaa. No sitten tuli 2011 vuosi ja silloin oli siis eduskuntavaalit, mutta se olikin sitten ihan äärimmäisen suuri pettymys. Oli ennätyspitkät hallitusohjelmaneuvottelut, joiden lopputuloksena KD oli hallituksessa ja hallitusohjelmasta blokattiin pois tasa-arvoinen avioliittolaki, joka sinne olisi tietysti kuulunut siinä kohtaa, ei niin sanotusti suunnitelmien mukaan. Ja silloinhan kansanedustajat tai nämä muut hallituspuolueet tai muiden puolueiden kanssa vähän niin kuin diilas niin, että homma hoidettaisiin eduskunnan päästä, jätettiin se lakialoite, johon tuli loppujen lopuksi 76 nimeä silloin seuraavana vuonna 2012. Ja sehän ei tietysti riittänyt yhtään mihinkään, ja se sitten hautautui lakivaliokuntaan äänestyksen myötä 2013, ja itse asiassa silloin samaan aikaan, kun tahdon kampanja käynnistyi. Ja nyt sitten jälkikäteen, jos niin ajattelee tavallaan näitä niin fiiliksiä, että miltä se niin aika tavallaan tietyllä tapaa niin vaikutti ja tuntui, no silloin tietysti oli ihan hemmetimoinen tekemisen meininki. Maailmassa oli siis virhe, joka haluttiin korjata. Ja sitten aina etsittiin niin erilaisia reittejä, jota kautta sitä voi jollain tapaa niin edistää avioliittolain etenemistä. Mä katsoin eri vanhoja noita tiedoteotsikoita ja mediaosumia ja muita. Ja siellä oltiin aina kovin paljon ilahtuneita edistyksestä. Paljonhan oli silloin näitä kannatusmittauksia, jotka eteni aina joka kerta pikkasen eteenpäin. Joka kerta kun tuli mediassa uusi kannatuskysely avioliittolain osalta, niin siinä oli hiukan lisää kannatusta. Et se trendi oli niin tosi positiivinen, mutta sitä me kyllä myös saatiin keskustella aika paljon niiden ihmisten kanssa, jotka jollain tapaa ei niin meidän ihmisoikeuksia arvostanut. Että mä muistan erityisen hyvin Tuomas Enbusken erään haastattelun. Hänestä tulisi myös hyvä homo, että menestystä sillä tiellä, jos me voi jatkaa. Jossa hän pyysi silloista KD-puoluesihteeriä onnittelemaan yhtä haastateltavista, joka oli samana päivänä menossa naimisiin. Eikä KD-puoluesihteeri vaan pystynyt tekemään sitä. Silloin mä mietin, että kyllä tämä niinku aika julmaa ja kovaa on. Mutta tarinalla on onnellinen lopputulos. Ja tänään mahdottoman moni on mennyt naimisiin, toivottavasti yhä useampi niillä tulevana 100 vuotena. Mutta sitten mä haluaisin tässä lopuksi, mä en nyt muista niinku kaikkia niitä nimiä, ketä mun piti onnitella, mutta tiedätte teitä kaikkia vuosien varrelta, erityisesti näinä tiettyinä vuosina. Mutta sitten mä olisin halunnut sen verran 2 lausetta sanoa vielä, että välillä tuli sellainen olo, että se tolkun valkoinen heteromies, että miksei tule ulos ja tule niinku tukemaan meidän niinku tavallaan aloitetta. Ja Alex Stubb tai Lasse Männistö ei niinku periaatteessa niinku omaa nämä piirteet, joku Ville Niinistö, mutta nyt ymmärrätte varmaan minkä tyyppistä hahmoa tarkoitan. Ja nyt kun me on saavutettu tasa-arvoinen avioliittolaki, niin nyt mä koen itse, että nyt on meidän velvollisuus auttaa niitä, jotka tarvitsevat samantyyppisiä tukijoita. On se vammaisten oikeuksia, on se turvapaikanhakijoita, on se mitä tahansa ryhmää, ihmisryhmää, jotka on jollain tapaa vielä alisteisessa asemassa tai stereotypioiden uhrina. Että
että tämä päivä juhlitaan ja sitten hommat jatkuu taas huomenna. Toivottavasti sitten uusien asioiden, uusien ihmisoikeuksien puolustamisessa. Mutta kiitoksia teille kaikille. Kiitos teille, Lauri. Erittäin tärkeitä pointteja. Seuraavaksi haluaisin kutsua lavalle sellaisen henkilön, joka on tehnyt pitkän uran seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen puolesta. Hän on vastannut minunkin itkuisaan puheluuni myötätunnolla ja hyvillä neuvoilla. Hän on Jussi Nissinen. Ole hyvä. Kiitoksia. Todella upeata olla täällä tänään teidän seurassa. Kuulun siihen ikäpolveen, joka nuorena homomiehenä löysi vertaisryhmän Mäntymäen kentältä vuonna 1970. Täällä pyydettiin, täällä hyvin kaunella tavalla puhuttiin unelmien kunnioittamisesta. Mä oon ihan samaa mieltä. Meitä istui semmoinen 10-12 mun ikäisiä miehiä siellä Mäntymäen kentällä ja me unelmoitiin yhteiskunnasta, joka on vapaa, jossa me olemme tasavertaisia. Ja se oli todella hieno hetki löytää ihmisiä, joiden kanssa ajattelen samalla tavalla, joten seuraavaksi mä tunnen itseni vapaaksi. Hengitän vapaasti. Ja sen lopuksi mietittiin, että voi vitsit, kun tää muuttuu, me varmaan istutaan terassilla sentään. Okei, siitä meni 4 vuotta. Tulee mieleen seuraava unelmakohta, joka oli ihan konkreettisempi. Se oli toukokuussa 1974 tuolla Pulivaarilla Jukka Miettisen asunnossa. Meitä oli 14 henkilöä siellä. Ja silloin me hieman konkreettisemmin unelmoitiin siitä, että hei, me halutaan pois kellareista, me halutaan yhteiskuntaan, me halutaan myös toimia niiden unelmien edestä, joita meillä kaikilla oli. Se oli hyvin selkeää. Mä tänään oikeastaan mietin, mistä mä tänään puhuisin. Mä voisin puhua juuri siitä, että miten selkeältä silloin asiat tuntuu. Hei, me tiedetään, tää on hyvin yksinkertainen juttu. Me ollaan yhdenvertaisia. Seksuaaliset liikkapelettikante. Yhdenvertaisesti meitä on kohdeltava ja me lähdetään tekemään töitä sen eteen tässä yhteiskunnassa. Se oli mielettömän vapauttava tunne meille kaikille. Ei tosin ihan arvattu, että siinä menee tää 43 vuotta ennen kuin me ollaan tässä. Me ajateltiin, että se on, niin kun SETA aikana perustettiin, niin meidän ensimmäisiä ajatuksia oli se, että SETA mahdollisimman lyhytikäiseksi. Ja liittyi se ajatus, että ei tarvita enää yhtä järjestöä ajamaan meidän oikeuksia, vaan ne kuuluu integroiduksi osaksi tätä yhteiskuntaa. Muutama sana siitä, että mikä mahdollisti, että istuttiin siellä Jukan asunnossa me 14 henkilöä, eli olihan silläkin oma historiansa, joka menee tuonne 60-luvulle, 60-luvun loppupuolelle Suomessa alkoi nousta tämmöisiä yhden asian liikkeitä ja naisten puolella yhdistys 9 ja sitten marraskuun liike, joka kaikin eri tavoin nimenomaan syrjäytyneiden ihmisten asiaa ajoi. Ja siellä oli tämmöinen toisen sateen ryhmä. Ja siellä oli enimmäkseen heteroseksuaalisia ihmisiä, mutta myös homoseksuaaleja, jotka oli tiedostanut tämän seksuaalivähemmistöön nimenomaan homoseksuaalisuuteen liittyvän, mutta muutenkin syrjinnän yhteiskunnassa. Ja oikeastaan sille semmoista ensiherätystä oli ollut vuonna 1966, kun Ilta-Sanomissa oli juttu, että Helsingistä on löydetty homopesä, ja jossa poliisi jäljittää henkilöä, joka vie varusmiehiä asuntoonsa ja aivan siis koko Ilta-Sanomat tuli täytetty tällä jutulla. Mutta mikä niin oli merkittävää sen jälkeen 2 päivän kuluttua Hufvudstadsbladetissa oli iso maksettu ilmoitus, jossa protestoitiin tällaista journalismia vastaan. Ja oikeastaan samoja henkilöitä oli myöskin siellä marraskuun liikkeessä toisen sateen ryhmässä mukana sitten, josta sitten myöhemmin kehittyi tämmöinen kuin keskusteluseurapsyke. Ja miksi se on keskusteluseurapsyke on niin, että yhdistysrekisterissä ei ollut mahdollista siihen aikaan, kun homoseksuaalisuus kriminalisoitu, niin perustaa semmoista yhdistystä, joka ajoi yhdenvertaisia oikeuksia homoseksuaaleille.
Mä itse sitten tosiaan 19-vuotiaana itse olin Helsingin Sanomissa nähnyt ilmoituksen, että on olemassa tämmöinen yhdistys ja tämmöinen lehti itse asiassa, joka ajaa seksuaalivähemmistöjen asiaa, taikka lehti heille. Ja sen kautta mä löysin Psykeen puhelinnumeron ja sen kautta mä aikanaan menin sitten Psykeen ja olin sen toiminnassa mukana puhelinpäivystyksessä. Jälkeenpäin olen miettinyt, että olisin itse tarvinnut hirveästi apua, mutta ensimmäisenä, niin kuin aika monet muutkin tietää, että ensimmäisenä mennään auttamaan muita ja sitten jossain vaiheessa saadaan itsellekin apua. Psyken ongelmaksi tuli se, että se oli luotu ennen rikoslain uudistusta ja siinä oli hiipinyt sellainen ilmapiiri, että koetaan olla kiltisti, pikkuhiljaa vaikuttaen täältä kellarista käsin. Ja se rupesi pikkuhiljaa ahdistamaan ja haluan nostaa näistä niin kuin henkilöistä, jotka on vaikuttanut siihen, että tällä hetkellä ollaan tässä, niin on Martin Sveck, joka oli Setan ensimmäinen puheenjohtaja. Hän oli asunut Norjassa ja Tanskassa ja hän toi sinne Psykeen vähän tunkkaiseen kellariin sitä, mitä muualla maailmassa tällä hetkellä tapahtuu. Se oli raitista ilmaa. Mä muistan koko sen hahmon, kun hän astui sinne Psyken kellariin ja toi sitä ilmaa, raikasta ilmaa sinne. Ja sen jälkeen lähdettiin etsimään ihmisiä, jotka oli aikaisemmin puhunut tämmöisestä yhteiskuntaan vaikuttamisesta. Ja tämä porukka pikkuhiljaa kokoontui ja heistä muodostui sitten minä muiden mukana muodostamaan tätä seksuaalista tasavertaisuus SETA ry:tä, joka toiminta oli alussa hyvin aktiivista. Ensimmäisen kuukauden aikana me kerättiin tai lähdettiin ostamaan rimoja ja mielenosoituskylttejä, koska yksi meidän jäsenistä oli erotettu Vanhankirkon seurakunnan nuorisotyön tehtävistä. Eli me saatiin saman tien heti sitä julkisuutta. Mutta mitä ylipäänsä me SETAssa haluttiin oli se, että me ei tehdä tätä työtä yksin, me halutaan yhteistyötä. Me ei olla kellarissa, vaan etsitään nimenomaan, niin kuin täälläkin on puhuttu, etsitään koko yhteiskunnasta niitä ihmisiä, jotka ajaa yhdenvertaisuutta, tasavertaisuutta. Yksin me ei pärjää. Ja vuonna 1976 valmistui sitten SETAn ensimmäinen periaateohjelma, jossa puhuttiin hyvin paljon integraatiosta, eli siitä, että ei luoda erillistä homoseksuaalien kulttuuria, vaan haetaan koko ajan yhdenvertaisia oikeuksia. Ja nähtiin, että nimenomaan lainsäädäntö on hyvin keskeinen asia. Eli lainsäädäntö joko tuottaa syrjintää tai se poistaa sitä. Ja tehdään kaikki ponnistukset sen eteen, että saadaan sellainen lainsäädäntö, joka ehkäisee syrjintää. Ja siinä nimenomaan sitten tämä yhteistyö eri tahojen kanssa koettiin hyvin tärkeäksi. Ja oikeastaan mä luulen, että siitä joku muu voisi jatkaa, mutta saatiin aika hyvään käyntiin tämä prosessi. Seuraavaksi haluaisin pyytää lavalle Amnesty Internationalin Suomen osastosta sukupuoleen ja seksuaalisuuteen perustuvan syrjinnän asiantuntija Pia Puu-Oksanen. Olen täällä Amnestyn edustajana, mutta olen täällä myös ihan omana ittenäni. Jussi tuossa palasi 70-luvulle. Minä olen ensimmäistä kertaa keskustellut tasa-arvoisen avioliittolain mahdollisuudesta kaikille vuonna 1987 ekstaasiryhmässä. Ekstaasi oli tällainen ryhmä, lesbo, bi, queer, anarkistinaisten ryhmä. Ja mehän, jos oikein muistelen, mehän totesimme, että avioliitto ei meitä varten. Aivan kuollut instituutio. Me uskomme siihen, että voi olla polyamorinen, eikä siihen mitään yhteiskunnan siunausta tarvitse. Tämä oli vuonna 1987. Enkä minä tätä ajatusta täysin sulje pois nytkään. Mutta tämän jälkeen on tapahtunut kasvu. Ja se, mitä on se kasvu ollut, niin se on ollut nimenomaan kasvua ihmisoikeusaktivistiksi. Koska on aivan sama, mitä minä tai joku muu ihminen ajattelee vaikkapa avioliittoinstituutiosta. Jos se on syrjivä, se on poistettava se syrjintä. Se on karkeaa syrjintää ja tässä asiassa
se kasvu tapahtui hitaasti. Olin niitä ihmisiä, jotka eivät omalta sokeudeltaan tajunneet sitä, että mistä tässä on kysymys. Mutta sitten aikanaan ländäsin, jos menee nyt, en pala näihin kaikkiin muistoihin, nyt mennään tähän Amnesty-puoleen, mutta aikanaan ländäsin sitten Amnestyin ja totesin vuonna 2007, miten kaukana ihmisoikeuskehityksestä Amnesty on nimenomaan seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksien suhteen. Se, että meillä oli todella paljon kirittävää, esimerkiksi kun katsoin sitä työtä, mitä SETA oli tehnyt jo siihen mennessä, niin minulla tuli sellainen olo, että mä en tiedä kehtaanko mä edustaa Amnestyä monissakaan tilaisuuksissa, koska me olemme niin hampaattomia. Eli sitä ihmisoikeusaktivistiksi kasvua tapahtui vielä 2000-luvullakin. Mutta sitten kirkastui se, miksi meidän täytyy olla nimenomaan tässä asiassa sekä kansainvälisesti että Suomessa vahvoja. Ja voi sanoa, että ehkä se tähän juhlaan liittyen, niin se yksi tilanne, jossa mä tajusin, että en minä kasvata Amnestyssä ihmisoikeusaktivisteja, vaan ne ihmisoikeusaktivistit kasvattavat Amnestyä, niin oli 7.11.2012, jolloin Sarri Nykänen tuli Amnestyn LHBTIQ-ryhmään esittelemään ideaa siitä, että tehdään kansalaisaloite tasa-arvoisen avioliittolain toteuttamiseksi. Ja silloin mä katsoin niitä ihmisiä, siellä oli myös Senni Moilanen, en ole aivan varma, että oliko Iida Bergman paikalla, mutta Senni Moilanen oli. Ja Senni oli siinä, kuunteli sitä Sarrin esitystä, Krister Karttunen oli siellä myös. Ja nämä ihmiset oli sitä mieltä, että tämähän on ihan toteutettavissa oleva idea. Että nyt se on se kansalaisaloiten mahdollisuus tullut, että käytetään se. Ei huolen häivää. Ei mitään epäilystä siitä, etteikö tämä toteutuisi. Aivan satavarmana kääritään hihat ja aletaan touhuamaan. Ja tästä mä muistan tämän hetken, ja itse asiassa mun piti näyttää ne kalvot täällä, mutta en nyt vie teidän aikaa siitä. Mutta ne Sarrin kalvot, koska niissä oli ihan siis semmoinen selkeä niin kuin nuoli, tämä tapahtuu nyt, seuraava nuoli, tämä tapahtuu nyt, seuraava nuoli, tasa-arvoinen avioliittolaki astuu voimaan, piste. Ja se oli, mä sanon, että siinä mä ajattelin, että nämä ihmiset ei ole pelkästään ihmisoikeusaktivisteja. Ne oli mulle ja ovat edelleen, niin kuin te kaikki täällä, ihmisoikeusesittäjiä. Joten kiitos tästä kaikesta. Näin se maailma muuttuu. Laki, asenne ja teko kerrallaan. Kiitos. Seuraavaksi haluan kutsua lavalle SETAn entisen puheenjohtajan Jorma Hentilän. Eikö häntä raikuvat aplodit? Joo, hyvät ihmiset. Olen sairastanut noroviruksen ja se tuo ääni ei ole oikein hyvä noroviruksen jäljiltä. Jussi puhui tuosta SETAn alkuvaiheesta ja siitä, että nimenomaan suuntauduttiin yhteiskuntaan ja että tultiin pois kellarista. Se kellari oli Kalevan kadulla, se oli se Psyken kellari, mistä silloin Jussi ja muut tulivat pois. Itse en ollut mukana, kyllä tiesin mieheni Max Randin kanssa, että SETA oli perusteilla 74 toukokuussa, mutta meidän molempien hommat oli semmoisia, että katsoimme, että emme voi osallistua siihen hommaan. Mutta muuten kyllä siellä taustalla vähän pyörittiin. Mutta mun oikeastaan tämmöinen suurin laajin kokemus noilta ajoilta on nimenomaan tuolta lainsäädäntöpuolelta.
En ollut eduskunnassa, mutta työni vuoksi kyllä peukalo oli eduskunnassa käsiteltävissä olevissa asioissa. Ja kun sitten kesällä 70 hallitus esitti seksuaalirikoslain muutosta niin, että samaa sukupuolta olevien seksuaalisuhteet dekriminalisoitaisiin. Se oli erittäin mielenkiintoinen prosessi eduskunnassa ja loppujen lopuksi siinä kävi niin, että 14 kansanedustajaa oli sitä mieltä, että rangaistavuus säilytettäisiin. Kristillisen liiton ainoa kansanedustaja Raimo Westerholm, metsänhoitaja Kotkasta, teki ehdotuksen. Hän pelotteli Jumalan siunauksen menetyksellä ja kaikilla muilla pahalla, jos tämä laki, tämä lainmuutos hyväksytään, ja SRP:n legendaarinen puoluesihteeri Eino Poutiainen sitten kannatti häntä eduskunnassa. Mutta silloin hyväksyttiin myös sitten tähän lakiin niin sanottu kehotuskielto. Ja nyt on minusta sellainen virheellinen käsitys ollut olemassa, että tämä kehotuskielto olisi jollakin kummallisella tavalla estänyt seksuaalisuudesta, homoseksuaalisuudesta kirjoittamisen ja puhumisen. Ei se laki sinänsä ole estänyt, vaan se, että ne, jotka omissa hommissaan eivät ole halunneet tätä käsitellä homoseksuaalisuutta ja siihen liittyviä kysymyksiä, ovat käyttäneet tätä ikään kuin verokkeena, jotta voisivat estää tämän. Muun muassa Yleisradion ohjelmanjohtaja Pekka Silvola lähetti 70-luvun puolivälin jälkeen toimituksille kirjeen, jossa hän varoitti tai esitti sitten näkemyksenään, että pitää hyvin varovasti käsitellä homoseksuaalisuutta radion ohjelmissa. Mutta olihan niitä ohjelmia ollut ja niitä toimitettiin, lehdet kirjoittivat, Seta-lehti oli ihan julkinen asia, aikakauslehti, ei sitä missään piilossa pidetty. Plätkäposti ilmestyi, joka oli hyvin krouvasti seksuaalinen, jos näin voi sanoa, MSC Finlandin lehti. 96 ilmestyi, se oli niin kuin Psyken ympärillä olevien lehti, ja myös tässä julkisessa tiedotusvälineessä tätä asiaa käsiteltiin. Toisin sanoen, olen sitä mieltä, ja ehkä joku muukin jakaa saman käsityksen, että loppujen lopuksi tämä kehotuskielto oli kuolleena syntynyt paragraafi, jota sitten tietoisesti käytettiin asian käsittelyn estämiseen. Mutta 80-luvun alku oli Setalle ja koko meidän yhteisölle erittäin vaikea vaihe. Silloin tämä AIDS levisi ja AIDS-hysteria iski Suomeen 83, 84, 85 olivat erittäin vaikeita vuosia. Ja hyvin monet nimenomaan homomiehet kipasivat takaisin kaappiin. Homomieheen kohdistui syrjintää työpaikoilla, kaikkia tällaista. Täytyy sanoa, että oli 3 SAK-laista ammattiliittoa, jotka niin kuin omia jäseniään auttoivat homoseksuaalisia miehiä, auttoivat siinä, että heille työpaikoilla kohdistui syrjintää. Mutta niin traagista kuin se toisaalta onkin, niin siinä vaiheessa Seta oli oikeastaan se, joka kaikkein aktiivisimmin ja ensimmäisenä tarttui tähän kysymykseen. Ryhdyttiin levittämään sellaista tietoa, jolla ennakolta ehkäistään tartuntoja, oli psykososiaalista tukitoimintaa, ja viime vaiheessa sitten Seta perusti AIDS-tukikeskuksen, joka aloitti toimintansa lokakuussa 1986. Tuossa vaiheessa tuo AIDS oli syödä Setan muun toiminnan. Kun meillä oli hallituksen kokouksia, niin 60-70% hallituksen käsittelemistä asioista liittyivät AIDSiin. Ja tämä oli yksi sellainen tekijä, joka sai meidät sitten perustamaan tuon tukikeskuksen. Tähän liittyy sitten sellainen traaginen puoli,
että se oli oikeastaan se vaihe, jossa SETA lopullisesti tuli pois yhteiskunnan marginaalista. Sehän oli tullut jo pois pitempään sieltä. 70-luvulla luotiin hyvä pohja, 70-luvun lopulla 80-luvun alussa koko ajan SETAn niin kuin tällainen yhteiskunnallinen painoarvo kasvoi, mutta AIDSin myötä ja seinä, että otettiin tämä asia tosissaan, oltiin ensimmäisenä. Siinä vaiheessa tultiin pois ikään kuin yhteiskunnan marginaalista ja sen jälkeen on kyetty keskustelemaan poliittisten päättäjien, virkamiesten ja muiden kanssa ikään kuin tasavertaisena samalta silmien tasolta. Yhden asian haluaisin vielä sanoa. Vaikka voimme kiittää itseämme omasta toiminnastamme, ja tämä ei ole ollut yksilösuorituksia, vaan porukan hommaa, niin ilman rohkeita, avarakatseisia heteroita tästä hommasta ei olisi tullut mitään. Tämä kiitos nimenomaan rohkeille, avarakatseille homoille ja heteroille. No, niitä on rohkeita homojakin ja avarakatseisia. Mutta tarkoitan nimenomaan heteroille ja kiitoksia meille kaikille. Kiitos. Kiitos Hilma Hempilä. Seuraavaksi Trasek ry:n varapuheenjohtaja Hanna Leppänen. Ole hyvä. Täällähän on vähän historian siivien havinaa. Ainakin omassa vatsassa tuntuu vähän siltä, että pikkasen jännittää ja täällä ollaan niinku itseä suurempien asioiden äärellä. Tavallaan aika hienoa silleen, että niinku sopivaa, että 100-vuotisen Suomen synttärilahja on tasa-arvoinen avioliittolaki. Se on niinku osoitus siitä, että meillä oikeasti niinku kansalaisyhteiskunta toimii. Että siinä missä, jos päättäjät eivät uskalla ottaa asioita omakseen, niin meillä on oikeasti aktivisteja, ihmisiä, jotka oikeasti niinku kokee, että ehkä me otetaan sitten nämä asiat haltuun. Ja tässä Tahdon 2013 kampanjassa oli kyse nimenomaan siitä. Trasek edustaa sukupuolivähemmistöjä ja me ollaan se yksi niistä Elinan sanomista vähemmistöistä, jotka tällä hetkellä hakee tietyllä tavalla vielä samanlaista statusta, mitä seksuaalivähemmistöt on saaneet jo. Ja ehkä meillä on niinku jonkun verran sen asian eteen vielä niinku tehtävää translain ja sitten tietysti äitiyslain toiselta puolelta katsottuna niin järjestämisessä. Ja mä olisin oikeasti aika huono aktivisti, jos mä en noita asioita sanoisi. Että mun mielestä aktivismissa tavallaan aina pitää katsoa eteenpäin, mitä seuraavaksi tapahtuu. Että maailmalla on hirveän paljon esimerkkejä siitä, että jos me vaan ajatellaan, että nyt asiat on jollain tietyllä tavalla, niin ne on yhtäkkiä muuttuukin huonommiksi. Joskus 2005, kun mä aloitin järjestöurani, silloin ammattiyhdistysliikkeessä, mä ajattelin asioista silleen, että näiden järjestöjen tarkoitus on niin tehdä itsensä niin merkityksettömiksi. Aika nopeasti mä tajusin sen, että itse asiassa se on oikeastaan mahdotonta. Tavallaan juurikin sen takia, koska asiat voivat mennä toiseenkin suuntaan. Aina tarvitaan sitä ylläpitävyyttä. Mutta se siitä tavallaan tulevaisuuteen katsomisesta. Nyt oikeastaan voidaan katsoa tulevaisuuteen juhlan mielessä, koska tämä juhla on tarkoitettu niille ihmisille, jotka oikeasti haluaa tällä hetkellä avioon ja nyt vihdoin pääsevät avioon. Kiitos kaikille.
Seuraavana Suomi 100 juhlavuoden ohjelmakoordinaattori Suvi Innilä. Ole hyvä. Kiitokset. Oikein hyvää iltaa kaikille. On suuri ilo ja kunnia olla täällä mukana nostamassa maalia ja tuomassa onnittelut ja iloinen tervehdys tuolta Suomi 100 sihteeristöstä, joka valtioneuvoston kansliassa koordinoi tosiaankin itsenäisyyden juhlavuoden ohjelmaa ja koko toteutusta. Täällä on jo tuotu esiin se, että Suomi täyttää tänä vuonna 100 vuotta ja se, että tasa-arvoinen avioliittolaki astuu voimaan nimenomaan tänä vuonna. Se on erityisen merkityksellistä, historiallista ja upeaa. Sillä kertoohan se siitä, että Suomi on hyvä maa, jolla on mahdollisuudet kehittyä vieläkin paremmaksi maaksi. Juhlavuosi on hyvä hetki tarkastella sitä, mikä Suomessa on hyvä. Meillä on paljon hyviä asioita. Suomalaisen yhteiskunnan vahvuuksia on paljon. Niistä on tällaisena juhlavuonna niitä on hyvä pohtia itse ja olla niistä ylpeitä, mutta myös kertoa maailmalle 100 vuotta yhtenäistä demokratiaa, oikeusvaltio, sananvapaus, hyvä koulutustaso ja niin edelleen. Mutta juhlavuosi on myös hyvä hetki tarkastella, mistä tähän on tultu. Olen hyvin iloinen siitä, että juhlavuoden ohjelmassa muun muassa Touko Laaksosen paljastunut Finlandin tarinan kautta hyvinkin monella tavalla ja monessa hankkeessa tuodaan osaltaan esiin sitä, että matka on ollut pitkä ja tämä ei ole ollut aivan itsestään selvää. Me voimmekin todeta, että suomalaisen yhteiskunnan vahvuudet eivät ole itsestäänselviä. Juhlavuosi on se hetki, jolloin meillä on myös vahvistettava niitä, mietittävä mitä voimme tehdä ja miten voimme niitä tehdä Suomesta vieläkin paremman paikan seuraavaksi 100 vuodeksi. Yhdessä on juhlavuoden pääteema. Se tarkoittaa sitä, että päätavoitteena on suomalaisten yhteenkuuluvuuden tunteen vahvistaminen. En tiedä oikeastaan kovin montaa asiaa, joka paremmin toteuttaisi ja symboloisi yhdessä teemaa kuin se, että toisiaan rakastavat ihmiset voivat mennä naimisiin. Onnea sille, onnea Suomelle. Kiitoksia. Illan viimeisenä puhujana haluan kutsua tänne lavalle sateenkaariperheiden toiminnanjohtaja Juha Jämsä. Ole hyvä. Kiitos. Olen siis Juha Jämsä, sateenkaariperheiden toiminnanjohtaja ja on tää kunnia myös tää viimeisen puheenvuoron pitäminen ja vähän tuossa jännitti, että onko koko pajatso tyhjennetty tähän mennessä, mutta kyllähän tässä moniakin asioita tuli mieleen tuossa muita puheenvuoroja kuunnellessa. Mutta mulla tietenkin sitten on tää oman työni puolesta tämä oma erityinen näkökulma, lasten ja lapsiperheiden näkökulma. Ja vaikka tähän avioliittolain uudistumiseen ei liity varsinaisesti ne sateenkaariperheiden lasten oikeuksien suurimmat haasteet, ne ei ratkea tällä hetkellä, mutta lasten näkökulmasta kuitenkin tämä symbolinen merkitys on myös samalla tavalla valtavan iso, jota tässä on kuvattu aikaisemmin. Nyt ei tarvitse meidän lasten pohtia, että miksi meidän vanhemmat, miksi mun vanhemmat ei voi mennä naimisiin, miksi mun vanhemmat ei saa järjestää häitä. Tämä on lapsille, perheessä eläville lapsille myös hirveän tärkeä symbolinen asia. Mutta kyllä tässä tietenkin tämän avioliittolain uudistumisen myötä tuli muutamia sitten perheisiin liittyviä kysymyksiä. Ja tämä on mahtavia juttuja tässä saatu kuitenkin näiden liitelakienkin yhteydessä. Että perhevapaisiin on tullut jonkinlaisia parannuksia. Ja esimerkiksi lastaan yksin hoitavat isät, jotka on tähän mennessä niin uskomatonta kuin se on ollut, niin ei ole ollut oikeutettuja mihinkään perhevapaisiin, niin nyt vihdoin näille isille tulee oikeus siihen perhevapaisiin. Että tämmöisiä pieniä perheeseen liittyviä voittoja tähän kyllä ehdottomasti on liittynyt. Mutta sitten myös sellainen yksi asia, mikä tässä ei tullut vielä muissa puheenvuoroissa esille, on se, että
nyt ei pelkästään muutu avioliitto tasa-arvoiseksi, vaan nyt muuttuu tasa-arvoiseksi myös avoliitto. Ja tämä tasa-arvoinen avoliitto, niin sillä tulee olemaan myös tosi paljon merkityksiä, käytännön merkityksiä, mutta myös ihan symbolisia merkityksiä. Tähän astihan samaa sukupuolta olevat avoparit on jossain yhteyksessä nähty pariskuntina, jostain toisessa yhteyksessä ei taas millään heitä on voitu katsoa pariskuntina. Ja kaikki tämä on johtanut siihen, että avoparien asema on ollut hirveän sattumanvarainen ja se on ollut se on tilanteesta kiinni, että miten tämä on tulkittu. Mennään näitä muistikirjoja. Taitaa ikää olla vähän jo. Joo, semmoisen asian vielä haluan tähän loppuun mainita. Tästä Hanna sanoikin, että aktivistina täytyy aina katsoa tulevaisuuteen ja varmistaa se, että tavoitellaan sitä, mitä ei vielä tällä hetkellä ole olemassa, eikä tyydytä siihen, mikä nyt on. Ja minäkin varmaan tämän aktivistina on tämän näkökulman sisäistänyt tosi hyvin. Mä katson aina hyvin paljon pidemmälle, mutta mun työntekijätkin monesti mua sitten vähän muistuttelee siitä, että pitää osata myös pysähtyä ja iloita siitä hetkestä. Ja mä nyt kans itseni pysäytän juuri tähän hetkeen. Huomenna mä kyllä jatkan, mutta nyt mä pysäytän itseni tähän hetkeen ja käytän tämän viimeisen puheenvuoron myöntämin valtuuksin, niin vielä kerran 3 hurraa-huutoa tasa-arvoiselle avioliitolle. Hurraa! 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 Viimeinen esiintyjä vielä samalla järjestelee lavaa Uuteen uskoon, niin haluaisin tässä vaiheessa kiittää muutamia ihmisiä, jotka ovat tehneet tämän tilaisuuden mahdolliseksi. Ensinnä Outi Sanonlahti, kiitos tilaisuuden saavutettavuudesta. Aplodit Outille. Kiitokset Elisa Alatalolle viestinnästä. Kiitos tietysti Kansallisteatterille tämän tilan luovuttamisesta käyttöön. Sekä tietysti myös Katriinalle ja Rosalle. Kiitos. Seuraava esiintyjä, joka tässä takanani hääräilee, on Tero Hetero, muun sukupuolinen rap-artisti, joka esittää Romeo-räppiä. Tero Hetero on yhdessä Hildaun kanssa tehnyt Tahdon tanssihaasteen kappaleen, ja sekin varmasti tässä hetken kuluttua kuullaan. Ja haluaisimme vielä kiittää jo näin etukäteen illan esiintyjiä Tero Heteroa sekä kaupungin naisia yhteisesti siitä, että he ovat tänne meille saapuneet tänään esiintymään. Eiköhän antaa oikein iso kappale. Minulla on semmoinen olo, että minun savustetaan tästä lavalta pois, niin poistun sivulle ja jätän lavan uskomattoman hienolle Tero Heterolle. Tässä hetkessä voi koko avata sitä vierustoa ja onnitella vähän ja tämmöistä näin, vielä kestää vielä hetki. Ei tiedä miten tunteelliseksi tämä käy, niin on muistilapun kanssa. Ihan kohta valmista ja vapaata seurustelua vasta.
mä sanoin, että jos se kestää, niin se voisi tulla heittää pari vitsiä, mutta ei vissiin. Laittakaa Svenille ääntä tuon. Ei tää nyt sillä vitsi ole, mutta mulla tuli mieleen siitä, sinänsä siinä ei ole mitään hauskaa, mitä Jussi sanoi, että on näistä homopesistä uutisoitu joskus silloin ennen muinoin, mutta tuli vaan mieleen, että muutaman vuoden takainen otsikko Länsiväylästä, joka itseäni viihdytti kovasti. Siellä nimittäin etsittiin Espoosta lepakoiden päiväpiiloja. Se oli sen pääsiäisloman hauskin juttu. No niin, nyt mä kerroin vitsin, oletko tyytyväinen? Olen erittäin tyytyväinen, olen nimittäin aika hyvä vitsi vielä. Älä laita mua keksiä mitään muuta. Ei lähde vielä. Pieni hetki. Mitä kuuluu, kerro hetero? Mitä kuuluu? Itse asiassa kiitos kaikille, jotka on osallistunut Tahdon tanssihaasteeseen. Täälläkin on varmaan teitä jonkun verran. Ja nyt me vetästään tähän toi Tahdon 5. No nyt se rupesi vähän kuulumakin jo. Eli nyt on bileet, ja jos joku tuntee sellaista tanssin halua itsessään, niin sitä saa ruveta ilmaisemaan tässä kohti. Ja ne, jotka muistaa ehkä jotain sieltä koreografiostakin, minkä Hilppo Lampu on tehnyt, niin sitäkin saa siihen pistää tulemaan. Minä yritän. Thank you.
Rauteasemalla sattunut ikävä tapaus inspiroimaan tässä. Ja netin vihapuhe on mun mielestä asia, joka on hyvin vakava. Ja se pitäisi ottaa hyvin vakavasti. Tää biisi kertoo siitä. Thank you.
Rakkaat ihmiset, tämä päivä on totta. Tämä päivä ei lopu tähän, vaikka tämä tilaisuus loppuukin. Meillä on vielä hetkinen aikaa täällä jäädä juttelemaan ihmisten kanssa ja nautiskelemaan tunnelmasta. Noin kello 9 aikoihin sitten bileet siirtyy, viimeistään kello 9 aikoihin bileet siirtyy DTM. Omasta puolestani haluaisin kiittää teitä kaikkia tästä ihanasta illasta. Merkitsee todella paljon olla täällä tänään ja teidän kanssanne. Nauttikaa tästä illasta. Tänään juhlitaan ja muistetaan vielä kaikkea sitä, mitä on edessä. Kiitos teille. Ihanaa iltaa. Ihanaa loppuelämää.